Ei noin voi tehdä. Ei voi ihmiselle tehdä, että ensin 11 jaksoa opetetaan, miten tämä juttu menee. Ja sitten ihan täysin ilmoittamatta. Tattaratta, tämä oli tässä. Joo. Missä on pudotus? Mitä? Kauheat juonittelut. Ja viimeiseksi jätetään vielä semmoinen niin kuin kunnon cliffhangeri, että Janni juonitteleekin nyt joka suuntaan. Ja sitten silleen lopputekstit. Törkeää. Mun piti tarkistaa oikeasti, koska katsoin sen Ruutuplussasta etukäteen päivällä. Mun piti katsoa, että katsoinko mä tämän jakson loppuun asti. Mä niin kuin kelasin, mä niin kuin, ei, tää loppuu. Joo, ei. Kaunista vuoristomaisema kuvaa, eikä heimoneuvosta. Ei. Olin järkyttynyt. Siis kuluttaja-asiamies asia ihan suoraan. Käytit sä Sohvi eilen sanaa, olipa turha jakso. Käytin. Mutta kun ei se sitä ollut. Ei. Mun mielestä oli. Koska, eikä ollut. Mun mielestä oli. Mut siis, mä en niin kuin saanut siitä mitään irti. Mä olin tälleen jaha, hohojaa, jaha. Turha jakso, huono jakso, miksei ollut edes heimoneuvostoa. Vain Jarin mielestä. Ei ollut turha eikä turha huono, jakso. Mutta ei niin saa tehdä, ettei no, ole lopussa pudotusta. No on siis noita sohviksia, tuolla oli Twitter pullolla eilen, että osa porukasta oli sitä mieltä, että mikä jakso tämä nyt oli, miten tämä näin loppu. Niin selviytyjen tuottaja Mirko Baas on myöskin kuulolla, kuuntelee meitä juuri paraikaa, laittoi just äsken mulle viestiä, että ensinnäkin sanon nyt niille siellä studiossa, että loput jaksot on pelkkää timanttia ja normaaleja lainausmerkeissä. Hyvä, kiitos. Se on ollut timanttia tähänkin asti, mutta ei saa tällä tavalla. Mutta nyt pudotetaan jatkossa, se tiedetään. Mutta nythän avaa sitä, että miksi tällainen jakso oli. Niin tämä hollantilainen keskustuotanto, kun siellä Filippiineillä, niin sehän on niin kuin massiivinen koneisto, jota pyörittää siellä hollantilaiset ihmiset, jotka on siellä aina vuoden ympäri töissä. Ja sitten sinne tulee eri maiden ihmisiä tekemään näitä selviytyjiä. Niin ne oli rakentanut se niin, että hei, terve Suomi, kiva kun tulitte tekemään. Teillä on muuten, tämä eka jakso on sitten sellainen, että tässä ei ole heimoneuvostoa, että tässä ekassa jaksossa, niin kuvaatte vaan sitten, kun ne rakentaa sitä leiriä ja tällä lailla. Niin silloin Mirko oli tehnyt päätöksen, että no. Että ei missään nimessä, että me ei todellakaan voida tehdä ekaa jaksoa noin löysästi, että siinä vaan on tämmöistä kivaa, että Helena rakentaa siinä laavua ja Kimmo etsii risuja, vaan että ekaa jaksoon tulee heti heimoneuvosto ja kuitenkin näistä kuvausaikatauluja logistisista syistä, niin se oli sitten rakennettu aikataulu niin, että joku jakso piti sitten olla semmoinen, missä sitä heimoneuvostoa ei ole, koska Suomen porukalle ei ollut varattu sitä heimoneuvostomestaa, jolloin Mirko sitten vaan heitti, että no tehdään niin, että jakso 12, siellä ei ole heimoneuvostoa, että tehdään sinne tämmöinen jakso. Mielestäni aivan loistava päätös. Ja paljon viisaampaa näin päin. Kyllä, ja nyt ymmärrän minäkin. Kiitos tästä. Olisi pitänyt kertoa aikaisemmin. Aivan, niin, olisi säästytty pahat mielestä. Niin. Alkuplanssi, tämä jakso ei sisällä heimoneuvostoa. Niin. Radio Aalto, paras sekoitus.